Suomen Yle Radio, Stadio São Paulo, Napoli. Tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen, jossa Afrikan leijonat Kamerun kohtaa Latinalaisen Amerikan länsirannikon ylpeyden Kolumbian. Ja nämä, eli suomeksi tietysti on Kolumbiasta kyse. Tervetuloa mukaan siis suoraan lähetykseen nyt tänään ja hyvää juhannusta kaikille. Vietämme Luxemburgin kansallispäivää ja tietysti kaikki ovat kovasti, ainakin jos ei raudan syöjiä, niin raudan tuottajia. Sehän on maailman suurin asukasta kohti oleva raudan tuottaja maa. Numerot 0-0, kun peli lähtee käyntiin täällä. Afrikan leijonien maalissa pelaa sankari jo 8 vuoden takaa. Hän on Nkono. Sitten puolustuslinjassa Emmanuel Baboang. Keskellä pelaa liberoa Thomas Andip. Sitten oikealla Eta Tatu. Keskikentällä pelaavat Perfan Ebele, Emil Ambou. Ja oikealla pelaa uutena miehenä mukaan tullut Jules Onana. On vain yksi, Kolumbiassa on vain yksi mies, joka pelaa ammattilaisena Euroopassa. Tämä valkaistu kultakutri Carlos Alberto Valderrama, joka pelaa Montpellierissä Ranskassa. Hänkin on lähtöisin kyllä tietysti kotimaasta pelannut kaikki karsintaottelut, käynyt pelaamassa nimenomaan silloin, kun pelataan Bogotassa ottelut Bogotan stadionilla. Ja sopivan tilaisuuden tullen sanon näiden miesten sitten seuroja tai jotain muuta. Maalivahti Nkono heittää oikealla kädellä Hyliolan heiton vasemmalle, jossa on ilmeisesti Mabong. En ole aikaisemmin nähnyt Mabongia, ei ole. Ebele. Ebele vasemmalle ja sitten pallo tavoitellen keskellä Ambou. Ambou kuitenkin ylös ja pallo tulee suoraan Andreas Escobarille. Escobar Kamerunin miehille. Pallo, jotka lähtevät hyökkäämään. Maahan on kaksikielinen, kuitenkin enemmistö on ranskankielisiä, jos nyt sitten jätetään nämä eli eri afrikaansien murteet, tai puhutaanko siellä swahilia, sitä en pysty sanomaan, koska en ole paikkakunnalla koskaan vierailut, mutta eihän sitä tiedä koskaan, jos voisi hyvä sekä olla. Numerot ovat siis tässä ottelussa 0-0, ja Nkono ottaa pallon, tämä pitkäraajainen tumma hämähäkki, raajainen mies antaa eteenpäin, ja sitten pallo keskelle, josta tulee Makanaki. Hän on tuollainen lyhyt vanttera, jolla on erittäin hieno kampaus. Olen kuullut, että tuollaisen kampauksen tekemiseen menee useita päiviä ja täytyy olla melkoiset niskan alustat, että pystyy nukkumaan. Raja, Gilardo ja Gabriel, nämä kaksi arkkienkelistähän muistetaan tietysti tuo Gabriel vasemmalla. Vasen laitapuolustaja on Gilarmo ja keskellä sitten hyökkäyksi Andreas Escobar, yönmusta mies, ei nyt yönmusta. Se yönmusta mies on numerolla 7, Carlos Enrique Estrada. Olen hieman sotkenut näitä sen takia, että Arnaldo Igarran oli nimenomaan se mies keskikenttäpelaaja, joka teki paljon karsinoissa maaleja, mutta hän ei ole mahtunut avauskokoonpanoon. Ja sitten Carlos Enrique Estrada jää pois. Hän on puhdasverinen neekeri. Täytyy muistaa, että Etelä-Amerikassa on kolmenlaisia ihmisrotua. On puhtaasti valkoihoisia. Sitten on näitä Euroopasta tulleita latinoja. Ja heitä ehkä puhtaimmillaan Argentiinassa, kun Kolumbia hyökkää 0-0 tilanteessa. Sitten on tietysti mestitsit, jotka ovat valkoisten ja intiaanien sekoitusta, sekä intiaanit tietysti. Sitten on jonkin verran myöskin samboja, eli negereitten ja intiaanien. Ja sitten tulee Escobarille paikka, ja ei Escobarille, vaan Estradalle. Ja hän ampuu suoraan maalivahti Nkonolle, joka ottaa ensin pallo sylissään yleisön aplodit vastaan heilauttelemalla. Eli tämä niin sanotusti suomen kielellä kyllä huonosti esitetty tuuletus. Toisin sanoen käsi korkealle ja heiluttaa sen. Nyt ei ole aivan aatutervehdys, mutta ei paljon puutu. Ja sitten pitkälle tumma mies on vastaanottamassa Luis Carlo Perea. Perea on yön musta mies myöskin. Hän on neekeri melkoisella varmuudella. René, kellohan on täällä tuntia vähemmän, mutta ei se sitä estä. Ja tämähän on oikein kummisetien luvattu kaupunki, kuten varmasti tiedetään. Ei yksinomaan Palermo, vaan myöskin täältä voi sitten naapuriradio ottaa vähän oppia. Täällä kummisedät ovat ostaneet katsomon lähes tyhjilleen. Nyt kun ne Italia pelaa, täällä on todella vähän väkeä. Laitapuolustaja Gomez, Gabriel Gomez.
ja sitten Andreas Escobar. Ja nämä todellakin ovat Gomez, sillä he ääntävät erittäin voimakkaana R-t ja S-t. Ja Z-kirjainta ei tunneta latinalaisessa Amerikassa, varsinkaan länsirannikolla. Se ei ole mikään Gomez eikä mitään muuta hienoa, vaan siinä todellakin on selvät vahvat äänteet. Pallo rajalta yli ja Afrikan leijonat lähtevät hyökkäämään ehkä vähän yksin. Ja nyt ottaa sitten täysin valkoihoinen mies Andres Escobar. Escobar, että nyt tulee sitten läpipusku, mutta maalivahti Ankonu saa pallon ja hyvin puolustavat kyllä Afrikan leijonat. Tomas antaa pallon keskelle, jossa sen ottaa Emil Ambou. Ambou tai Mombou. Antaa pallon eteenpäin ja Kamerunin miehet todellakin hyökkäävät. Ehkä heidän nimensä tuntuvat vähän hassuilta, mutta olen kyllä Kamerunin lähetystömieheltä käynyt nämä hyvin tarkkaan läpi siitä syystä, että Nip antaa Nkonolle ja maalivahti Nkono ottaa pallon käsinsä. Hän on mun ainut mies, joka pelaa vanhaan malliin verkkarihousuissa, mutta ei nyt ole sentään punttipöksyt. Eikä ole tuollaiset ihonmyötäiset liimanauhatkaan, kyllä ne ovat ihan malli Afrikusi toista. Ja sitten Nkono on pallon kanssa, levittelee käsiään kuin selkälokki siipiään, heittää sitten oikean käden yliolan koukulla suorastaan tattuulle. Käsien väli on suurin piirtein sama kuin Impo Järvisellä, eli se on todellakin hirveän paljon. Impohan tuli jo 40-luvulla kuuluisaksi siitä, että hän tyrmäsi Ilkka Kosken. Mutta sen jälkeen kuuluisuutta lisää ei ole tainnut tullakaan ainakaan sillä saralla. Eilen hän tietysti oli se suuri päivä, jolloin Joe Louis aloitti maailmanmestarina voittamalla James Braddockin. Ja tullessaan se ollessaan maailmanmestarina yhtäjaksoisesti melkein 12 vuotta. Mutta siinä nyt ei tarvittu kyllä vihreää nurmea, vaan köysi neliö. Ja sitten tämä sen ajan Mike Tyson. Täällä kentällä on todellakin tummia upeita miehiä. Ennen kaikkea afrikkalaiset ovat upeita urheilijoita, 180-sia lähes kaikki. Ja sitten hyökkäys vasemmalta kunnalta yli. Ja näin käy, että erittäin vahvaa Luis Carlo Perea työntää pallon. Hän on todellakin iso musta mies. Anteeksi, Alvarezan siinä oli. Leonel de Jesus, Jeesuksen kaimamies, ja pallo tulee keskelle tuo Leonel. Hänellä on hartioita kuin Vellu Ketolalla, joskin tämä kaveri on huomattavasti kyllä vaaleampi. Hän on täysiverinen neekeri tämä mies. Pallo menee sivurajalta yli ja heitto tulee. Andres Escobar tulee. Ja hän onkin nykyisin muuten sveitsiläisessä Young Boys-yhtyeessä, todellakin Young Boys-joukkueessa. Ja sitten Leonel Deportivo tarkoittaa urheilua, eikä esimerkiksi karkoitusta. Gabriel Gomez on taas Independiente Medellinistä. Tämä Medellin on vähän paha paikka siitä syystä, että siellä on niitä joukkueen ylläpitäjät ovat näitä kokaiinikauppiaita. Ei paljon naureta, mutta tietysti jos tähän nyt menee sitten, niin menköön jostakin pahasta, ainakin urheilu on parempi valittava. Fajardo, Carlos Valderrama. Nyt on kolumbialaisella hyökkäys. Takamies ei kuitenkaan saa palloa sillä 16 rajalla. Pitkä tummaihoinen leijona Afrikasta pukkaa pallon keskelle. Sitten pallo on Makana Kiila. Makana Kiila, Freddy Rincon. Hän on myöskin pitkä, erittäin tumma kaveri. Ja samanaikaisesti peli poikki. Kolumbialaisten hiusmuoti on aivan oma luku sinänsä. Heillä on, miehet ovat samannäköisiä kuin Monte Criston Greivissä esiintyvät sankarit tai kolme muskettisoturia. Heti vapari Valderrama antaa sen ja tämän tien. Kaiken kaikkiaan maailmassahan on ollut eteläamerikkalaista juhlaa, jalkapalloa. Sieltä päin maailmaa, jota rakastan kyllä yli kaiken, koska siinä ei ole vielä saksalainen insinööritaito päässyt kovasti ruostuttamaan ihmisten omaa olemusta. Ja nämäkin miehet, monetkin kouluja käymättömiä, toiset jopa lukutaidottomia, pystyvät pärjäämään pelissään, joka on kaikille vapaa. Siitä syystä 7 tähtihetkeä kuuluu latinalaisen Amerikan jalkapalloon. Niitä on tasan 7, ei yhtään enempää eikä vähempää. Silloin kun kaikki ovat mukana. Pientä. Afrikan leijonilla eli Kamerunilla ollut myöskin omaa. Mielestäni tuo Afrikan leijonat sopii hyvin, sillä nämä miehet ovat erittäin upeita raameiltaan ja jänteviä, kuten yleensä tummaihoiset ihmiset. Ja tietysti myöskin sitten heidän ratkaisijansa Milla, jonka kai ristimänimi on Miller, jonkun lähetyssaarnaajan mukaan, mutta käyttää taiteilijanimeä Milla, pelaa Zampierissä.
kolumbialaiset luottavat omaan mieheen. Hän on Francisco Maturana. Maturana on entinen ammattipelaaja, joka 27-vuotiaana aloitti hyvin tärkeät opiskelut, nimittäin kallonporauksessa. Ja hän on sitten kallonporarien ammattikunnan kermaa. Hän on hammaslääkäri ammatiltaan, vaikka taitaa kyllä nykyisin olla enempi päävalmentaja, vähempi hammaslääkäri. En tiedä, pitääkö praktiikkaa, mutta voittehan katsoa Bogotan puhelinluettelosta. Kolumbialainen kaadettiin, Carlos Valderrama keskellä menettää otteen kokonaan peliin. Hänessä on se erikoisuus, että hänellä on tuo värjätty pitkä pää. Ja nyt tulee Higuita tosi pitkälle jälleen. Hän oli 25 metrin kohdalla ja ajaa päin. Ja onneksi pallo menee hänelle onneksi rajalta ulos. Higuita, vanha hyökkääjä itse, ja sitten hän pitää valtavaa meteliä. Ja mies on kyllä sen näköinen, että mielestäni hän sopisi Dumaan kuvaukseen suurin piirtein Portoosta tai jotain siihen tyyliin. Sitten hän nilkuttelee Onanaa, pistää miehen nurin, ja Carlos Valderrama. Hän on ilmeisesti tuon kampauksena tehnyt siten, että tunkenut pari sormeaan pistorasiaan, ja kun tietää, että Oomi kertaa käämiä pimeänä, koko lääni on sähkömiehen motto, niin silloin Valderraamallakin on suurin piirtein tukka tuon näköisessä kunnossa. Afrikkalaiskeskellä sitten antaa valtavan kokoinen Perea. Jo uskoisin, että hänellä on elopainoakin reilut 90 kiloa, eikä yhtään siitä liikaa. Hän on erittäin harteva mies, yön musta. Ja toinen tulee vastaan, Perea pukkaa, pistää jaloista pallon pois ja pallo tulee Higuitalle uudestaan ja rajalta yli. Keskelle 16 rajalle ja sitten kaikki heiluttelevat käsiään, paitsi maalivahti Angono levittää käsiään ja täytyy sanoa, että tosiaan miehellä on kuin selkälokin siivet. Fajardo kaatuu ja nyt hän näyttää sitten tätä parasta kolmannen luokan teatteria. Tuolla Kolumbiassahan katsotaan elokuvia, kuten monet paikalla käyneet tietävätkin. Avotaivaan alla. Se heijastetaan yleensä jonkun takapihan seinään ja näin sitten on ne elävät kuvat. 20 metriä matkaa maaliin, aivan rangaistuksen komees ja sitten uusi laukaus, joka tulee maalivahti Anconolle. Ja Kono odottaa pallo sylissä, että kuuluuko tarpeeksi meteliä. Hän on kuin sirkustaiteilija, joka odottaa, että nyt kun tehtiin tämä temppu. Kyllä se oli muuten sellainen tilanne, että luullaan, että tummaihoiset, siis jos ihminen on neekeri tai intiaani, he ei kärsisi niin paljon kuumasta, he eivät pidä paikkaansa. Siitä on esimerkkinä, kun Joy Maxim, valkoihoinen, ja Sugar Ray Robinson ottelivat raskaan keskisarjan maailmanmestaruudesta. Robinsonista olisi tullut mestari, hän olisi voittanut mestari Maximin, mutta hän uupui 13. erässä nimenomaan helteen takia New Yorkissa. Ja hän meni poikki, joutui luovuttamaan pallilla istuen ottelunsa valkoihoiselle. Tällaisiin ihon värillä ei ole, sanotaanko, janonsietokykyyn tai kuumuuskestävyyteen mitään merkitystä. Ja sitten tekee Luis Herrada, antaa syötön ja suoraan päin toista mustaa miestä, jolla on vähän toisen väriset varusteet, vaan keskelle Don Kempe. John Kempe oikealle oman Bivike tuo palloa ja jättää oikealle. Ja nyt on hyvä pistopallo Bivikille, mutta sitten tulee Perea, pitkä tumma musta neekeri, joka puskee pallon keskialueelle Valderraamalle. Mielestäni Perea on pelannut loistavasti Valderraama oikealle. Nyt on hyökkäys Igarran, mutta Igarran pääsee ohi. Pääseekö, antaa keskityspallon? Nyt on mutta maalivahti Amkono ja hänen valtavat pitkät kätensä leikkaavat pallon, kuolettavat ja heittävät heti peliin. Ampou antaa pallon. Niinpä niin, täytyy sanoa, että jalkapallo ja mielikuvitus ne ovat. Köyhän ainut huvitus Bogotassa ja vähän muuallakin ehkä Kolumbiassa, jossa toivottavasti sen sijaan tämä huumehomma loppuu. Tuomari puhaltaa pelin poikki. Sitten Rincon, Rinconilta jalat alta. Aikamoinen taklaus. Rincon saa siitä vaparin ja se oli kyllä aivan oikein. Kovat ovat Kamerunin miesten otteet. Täytyy sanoa, että tässä kyllä ei luun murskajaisista paljon ole väliä. Ja maali vaatii. Amkono osoittelee suurella kädellään, että tästä pojat mennään. Kolumbia ei tiennytkään, kuinka tärkeä maa tämä Kamerun on, mutta näin tätä sitten maailmassa oppii, joten kartat esiin vaan ja ihmetelkää sieltä Guinean lahdelta ja Nigerian nurkilta, että mikä maa on tämä Kamerun. Varmasti ollut aikanaan suuresti myöskin Belgian ja Belgian Kongon ja Kongojen vaikutuksen alaisena, mutta nyt on jäänyt enää ranskan kieli. Amkono
Ja Kono ei pidä mitään kiirettänyt Aliolan heitolla, hän pistää kuin keilaa ja tosin kyllä Leo Hilokoskesta eroaa sillä, että heittää oikealla kädellä. Ja sitten pallo Kamerunin oikeaoppisessa hyökkäyksessä. Täällä jälleen. Ei niin kuin Galjarissa oli Verdin Aidan esitys samana iltana kuin jalkapalloa hyvin rohkeasti. Ja ainakin minä kävin katsomassa kulissa ja oli niin komeat Verdin kulissit Egyptistä kaikkineen pyramideineen ja kaiken näköisine koirineen ja kova laukaus nyt ampuu oikealta. Tänä iltana tällä kanavalla 22.15 kuulette jälleen jalkapalloa. Olikohan tuo aika nyt aivan oikea? No, kuuluttaja korjaa, ellei näin ole. Kamerun jatkoon voitettuaan Kolumbian jatkoajalla 2-1 Napolista. Kuulemiin.